mä olen suuri ihailija, mitä enemmän mä olen nyt häneen tutustunut ja hänestä saanut tietää, niin sitä enemmän mä vaan häntä kunnioitan, että hän oli jo silloin monta vuosikymmentä sitten kun edelläkävijä. Hän oli feministi, hän oli pasifisti, vastusti fasismia ja kovasti. Ja voisi sanoa myös, että hän oli sellainen ihmisoikeustaistelija, mutta omalla tavallaan taistelija. Että ei barrikaadeille, mutta Elisen näköistä elämää, mihin arvoihin hän uskoi. Tuve on mulle sellainen esikuva ja tuki, joka on auttanut mua mun omissa vaikeissa valinnoissa ja tilanteissa eteenpäin. Tuve on ollut läsnä aina mun elämässä. Mä luulen, että varmaan jokaisella suomalaisella on joku suhde Tuve Janssoniin. Se on ollut ensin olemassa muumikirjojen kautta, sitten kirjojen, romaanien kautta ja kuvataiteen ja muumikuvituksen. Ja sitten on tullut tämmöinen niinku ympyrä jotenkin silleen sulkeutuu, että nyt mä luen niitä muumikirjoja uudestaan mun omalle tyttärelle, joka on 5-vuotias. Ja mä näen niissä ihan eri asiat kuin hän. Tai mä näen niissä ihan eri asiat kuin mitä mä oon nähnyt silloin aikoinaan. Ja mun kunnioitus ja ihailu vaan kasvaa. Ne on niinku valtavan hienoja. Niissä on jotenkin koko elämän kirjo ja niinku ihmisten stereo. Tyypit ja ekologisuus ja toiveet ja pelot ja rakkaus ja kaikki niin kuin läsnä. Niin kyllä se niin kuin hirveän paljon on ollut mun elämässä ja hirveän suuri esikuva siinä, että miten tehdään työtä ja rakastetaan. No kyllä mä sen opin, että hän rakasti tanssia. Hän piti hirveän tärkeänä, että elämässä säilyisi loiste, hän kutsui sitä loisteeksi niin arjessa kuin työssäkin, että säilyisi uteliaisuus ja sellainen avoin mieli. Ehkä se on ollut, se on jännä mun mielestä se, että miten ihminen ajattelee jotenkin rakentavansa tai pyrkivänsä johonkin asioihin. Ja sitten se onkin joku ihan toinen, joka saattaa olla se käänteen tekevä, joku niin kuin yllättävä, niin kuin Tuuvelle ehkä se, että ne muumit sitten, jotka otettiin sitten englantilaiseen lehteen strippinä, niin olikin sitten se suuri. Että tavallaan se, että life is what happens when you're busy making other plans, toteutui siinä. Että se on, en mä tiedä, oliko se nyt joku yksi mielenkiintoinen fakta, mutta se on musta mielenkiintoista ihmisen elämässä. Että on ne tavoitteet ja se pyrkimys johonkin, ja sit oikeasti tapahtuu jotain, mihin sä et voi itse sinänsä niin kuin vaikuttaa, joka saattaakin olla se, joka muuttaa koko elämä. Tuuvelta kysyttiin, miten hän keksi muumit. Hän vastasi aina eri tavalla. Hän saattoi vastata, että no se vaan pälkähti päähän ratikassa, tai että hänen veljensä piirsi sen vessan seinään, sen ensimmäisen muumihahmon, se tuli siitä. Eli Tuuve oli itsekin tämmöinen tarinankertoja. Ja tämä rohkaisi mua myös siinä käsikirjoituksen tekemisessä, koska tajusin, että Tuuve on mukana myös tässä jollain tapaa, kun me tehdään myös valintoja ja kerrotaan jotain ja jätetään jotain kertomatta. No, mä ihailen hänen integriteettiään ja hänen rehellisyyttä ja suoraselkäisyyttään myös tilanteissa, joissa se ei ole ollut hänelle itselleen edullista. Tämä mun ihailuni on jotenkin semmoista niin sokeaa liittyen Tuuveen, että kyllä mä hirveästi ihailen sitä, kun ihminen tekee paljon töitä intohimoisesti. Mä ihailen sitä, mutta sitten mä myös ihailen sitä, kuinka hän niin kun eli jotenkin avoimesti. Rakasti tai avoimesti, mutta siis kuitenkin niin kun uskalsi rakastaa, vaikka silloin vielä meidän yhteiskunta ei sitä hyvällä katsonut ihan jo silleen, että homoseksuaalisuus oli kriminalisoitu. Niin jotenkin se rohkeus siinä elämässä. Ja sitten semmoinen aina jotenkin läsnä ollut leikki ja riemu ja ilo.
Ja sitä mä ihailen. Rohkeutta ja sitä herkkyyttä, että Tuve pystyi säilyttämään oman herkkyytensä kaiken keskellä ja varjelemaan sitä. Mä oon lukenut nyt paljon näkymätöntä lasta mun tyttärelle. Ja hän näkee siinä paljon hassuja juttuja, niin kuin sen jo ajatuksena, että joo, joku on näkymätön ja siitä näkyy vaan niin kuin se mekko. Mutta sehän on ihan tämmöinen, jos ajattelee niin kuin lastensuojelun näkökulmasta ja lasten oikeuksia, niin sehän on valtava teos. Vaikka se on lyhyt novelli, mutta se, että joku on niin kuin kiusattu ja naureskeltu ja vähätelty näkymättömäksi. Ja se alkaa näkyä pala palalta vasta sitten, kun muumiperhe ottaa sen ja rakastaa sitä. Ja pikkumyy opettaa sen myös vähän riitelemään. Niin kuin antaa sille sen omaa tahtoa ja sitä se kuullaan ja sellaista voimaa, niin sitten se lapsi tulee näkyväksi. Ah, mun tulee kylmät väreet. Niin se on hieno ja miten eri tavalla se, että mä voin lukea sitä ja sit mun tytär kuuntelee sitä aivan innoissaan uudestaan, mutta ihan eri syistä. Mä tykkään siitä piirroksesta, missä Tiuhti ja Viuhti pitelee Rubinia. Mun suosikkikirja on Taikurin hattu ja siihen mä itse asiassa olen saanut Tuven omistuskirjoituksen aikana, kun mä olin pieni tyttö. Et siinä lukee Zaida Onervalle ja siihen hän on piirtänyt vielä Nuuskamuikkusen. Se on mun aarre.